Selvä, kiitoksia. Oikein hyvää aamupäivää teille kaikille ja terveisiä tosiaan tuolta Kuopiosta. Ja nyt on semmoinen tilanne, että minä harvoin olen luennoimassa niin, että minulla on täällä kaikki mahdolliset flunssalääkkeetkin mukana, eli tauti kaatoi 2 viikkoa sitten sänkyyn, ja ne, jotka tuntee minut, niin eivät ole varmasti voinut uskoa, että minä olen melkein 2 viikkoa ollut puhumatta. Eli se on ollut aikamoinen saavutus, että tässä ollaan nyt sitten tämän äänen kanssa. Tosiaan tarkoituksena on sillä tavalla, että kerron teille ihan, että minkälaista maahanmuuttajatyötä, pakolaistyötä Kuopiossa tehdään, ja sitten sitä, että mihinkä asioihin on törmännyt. Ja ihan omista taustoistani sillä lailla, että aika veteraania tässä ollaan. Täällä on ihana tavata näitä meidän työntekijöitä, joita ollaan tavattu noin 20 vuotta sitten eka kerran. Eli vuonna 1993 tammikuussa tuli lappu pöydälle, ei ollut vielä sähköpostia, jossa luki, että avoinna pakolaisterveydenhoitajan virka. Se tuli sisäisessä postissa ja mulla oli silloin virka äitiysneuvolassa, sitten mä tein lastenneuvolaa ja kouluterveydenhuoltoa. Ja mä muistan, kun mä luvin sen kirjelapun ja mä soitin saman tien mun puolisolle ja sanon, että arvaa mitä, että nyt mä lähden hakemaan tätä paikkaa. Ja voitte kuvitella, miten mielenkiintoiseen työhön minä hain. Eli mä olin ainoa, joka haki sitä paikkaa. Eli silloin mä tajusin, että kaikki outo, kaikki semmoinen vieras, niin vähän sitten pelottaa meitä suomalaisia. Ja silloin ne esimies sanoi mulle hyvin mielenkiintoisella tavalla, en ikinä unohda sitä lausetta, niin hän sanoi, että no Leila, kun et nyt aloittelet sitä työtä, niin se on sitten varmaan 2 vuoden kuluttua ohi, että se on semmoinen väistyvä ongelma, tämä pakolaisasia. Ja hän jäi eläkkeelle sitten 2 vuoden kuluttua ja silloin hän itse sanoi, että ei se ihan nyt tainnut mennäkään niin. Että se oli aika hyvä sillä lailla. Ja jos miettii sitä, että mitä tässä on niin kuin kollegoille monta kertaa sanonut, niin on se, että he hävisivät ihan hirveästi, kun he eivät lähteneet hakemaan tätä paikkaa. Yksi terveydenhoitaja sanoi mulle, että no kun sä oot niin omituinen, niin sä pärjäät sen takia siinä työssä. Senkin mä otin positiivisena, koska tässä pitää olla vähän ehkä omituinen ja heittäytyvä. Tämä kuva, mikä on tässä, niin on Libanonista, eli Beirutista. Ja vuonna 2013 mun elämä muuttui aika paljon, eli sain sähköpostiviestin Migristä, jossa kysyttiin, että olisiko halukas lähtemään valintadelegaation matkalle. Mulla tulee tosiaan 24 vuotta täyteen nyt 1. päivä helmikuuta, mutta sitten mitä sen jälkeen on tapahtunut, niin on muuttanut aika paljon asennoitumista omaan työhön, omiin potilaisiin ja asiakkaisiin ja ihan siihen yhteistyöhön ja sitä näkemystä, mitä sitten maahanmuuttotyössä tapahtuu. Tuossa taustalla te näette tämmöisen hökkelirakennuksen, joka on, siinä on laitettu harkkoja päällekkäin ja vähän muovia vedetty ikkunaan ja muuhun. Ja katto on semmoinen, että siellä on irtopeltiä ja sitten siellä on tiiliä paikallaan. Eli tämä on Libanonin pääkaupungista ja yksi sellainen asutus, missä sitten asuu kiintiöpakolaisia, jotka odottavat sitten pääsyä johonkin toiseen maahan. Ja mulla on nyt tällä hetkellä semmoinen tilanne, että mä oon ollut Iranissa, sitten mä oon ollut Libanonissa, sitten on ollut tuolla Egyptissä ja nyt 2 kertaa Turkissa, eli Turkin keikkoja on nyt tullut peräkkäin sitten. Ja ne keikat opettavat hyvin nöyräksi. Ne opettavat niin paljon elämästä, että sitä ei niin kuin oikeastaan pysty ehkä sanoin kuvaamaan. Mutta kun tulee sitten ryhmä kiintiöpakolaiseen, jolle mä teen sitten esimerkiksi terveystarkastukset, niin se on kuulkaa aika erilaista tehdä sitä työtä, kun tietää minkälaista olosuhteista ne ihmiset ihan oikeasti on tullut. Eli mulla on asiakkaana potilaana niin kiintiöpakolaiset, ja sitten paluumuuttajasysteemi oli mun kontolla, mutta nehän on nyt sitten semmoinen tilanne, että viimeiset paluumuuttajat tuli nyt sitten meilläkin niin uuden vuoden aattona Kuopioon. Eli nythän se systeemi sitten loppuu. Ja nyt sitten, ketkä tulee myönteisen päätöksen saaneita turvapaikanhakijoita, niin meillä oli tämmöinen aurinkoinen ajatus, että he menisivät sitten Kuopion terveyskeskuksessa tiimin alueelle, eli ihan sinne omaan lääkäriin ja omaan hoitajan alueelle. Mutta kyllä se vaan niin on, että kun mulla on tämmöisiä pasarivastaanottoja, jossa mulla tulkki on paikalla, eli tietynkielinen tulkki, niin turvapaikanhakijat kyllä tulevat sitten minun vastaanotolle ja en mä niitä pahakseni pistä, että tehdään sitten pitempää työpäivää. Näinhän se menee aina sitten. Ja jos mietitään sillä lailla, että meidän Kuopion tilanne, että nämä on nyt näitä tilastoja, jotka laahaa jäljessä, eli tästä puuttuu syyrialaiset kokonaan. Meillä on tällä hetkellä syyrialaisia noin 100, mutta tästä näette suurimmat ryhmät, eli Kuopion kaupunki on ollut aikoinaan semmoinen, jossa on ollut näitä paluumuuttajia, tai lähtenyt meidän alueelta paljon niin kuin tuonne Venäjän puolelle, ja nyt heitä on palannut takaisin. Mutta meillä on myös hyvin paljon venäläisiä muutenkin täällä, eli Venäjä ja Viro on ne suurimmat. No sitten on burmalaiset, myanmarilaiset, eli he ovat hyvin iso kiintiöpakolaisryhmä.
Nyt on semmoinen tilanne, että heistä aika moni on nyt vieraillut takaisin kotimaassaan ja ovat sitä mieltä, että siellä saattaa olla jo niin turvallista, että osa haluaisi palata. Mutta ongelmana yleensä on se, että jos lapset ovat syntyneet täällä tai he ovat tulleet pienenä Suomeen, niin eivät he niin hirveän mielellään lähde enää Suomesta pois. Vanhemmat haluaisi palata kotiseudulle, mutta ei välttämättä sitten lapset. Elikkä meillä on sillä lailla, että meillä on aika kirjava väästö, että meillä 97 eri kieltä puhutaan Kuopiossa, että se on ihan mukava ja sillä lailla ihan kansainvälistä. Sitten tästä näkyy aika hyvin meidän asuntopolitiikka. Eli meillä ei ole tiettyjä alueita, mihin meillä pakolaiset sijoittuu asumaan, vaan tämä on sillä lailla, että meillä ei ole oikeastaan yhtään aluetta Kuopion kaupungissa, missä meillä ei asuisi pakolaisia. Ja se on ihan oikeasti hirvittävän hyvä systeemi. Eli on sillä tavalla, että ei tule mitään semmoista tiettyä aluetta, mitä ruvettaisiin karsastamaan sitten kuopiolaisten taholta. Ja meillä on sillä lailla, jos ajatellaan Kuopio kaiken kaikkiaan, minkälaista on tehdä siellä pakolaismaahanmuuttajatyötä, niin hirvittävän paljon auttaa se, että meillä on kaupunginjohto sitoutunut meidän kansainvälisyystyöhön. Ja mä itse vedän meidän semmoista kansainvälisyystyöryhmää, jossa on sillä lailla, että meidän kaupunginjohtaja on varapuheenjohtajana, siinä mä oon itse puheenjohtajana, ja siellä me käydään tosi paljon näitä asioita läpi, ja se helpottaa ihan hirveästi, että päätöksenteko on siinä mukana koko ajan. Sitten potilastyön lisäksi mulla on luennoimistyötä, eli tosiaan lähihoitajia käyn kouluttamassa, sairaanhoitajia käyn kouluttamassa, mutta sitten yliopistolla niin nämä lääketieteen opiskelijat tosiaan 22 vuotta on ollut jo mulla siinä saralla, farmasiaopiskelijat, eli apteekkiala on erittäin kiinnostunut kouluttamisesta ihan sen takia, koska meidän potilaita käy tosi paljon siellä asiakkaina. Ja sitten on hammaslääketieteen opiskelijat, terveystieteen opiskelijat, eli kuka vaan pyytää, niin sinne mennään. Sitten mikä meillä on hirvittävän hyvä tilanne Kuopiossa, niin meillä on myös hyvä yhteistyö median kanssa. Eli meillä on valtalehtenä Savon Sanomat ja sitten Yle toki toimii siellä, niin he pyytää hyvin useinkin koulutusta omille toimittajilleen. Eli he haluavat tietää, missä mennään. He haluavat tietää oikeastaan hyvin paljon myös sitä, että onko jotakin semmoisia asioita, että he eivät yleistäisi liikaa. Täällä on puhuttu hirveän hyvin tänä aamuna just siitä, että jos ihminen edustaa omaa ryhmäänsä, niin ei välttämättä tarkoita sitä, että jos hän käyttäytyy jotenkin toisella tavalla, että se olisi siinä sen ryhmässä se sama ongelma. Ja musta on ollut tosi mukavaa, että meidän media on lähtenyt tällä lailla mukaan sitä. Tuossa te näette mutta ikäryhmittäin sillä lailla, että 0-6-vuotiaita, niin meillä on aika isot ryhmät siellä. Ja sitten, mikä minusta on ilahduttavaa, niin meillä on myös ikäihmisiä. Eli jos ajatellaan syyrialaisia, niin meillä on tullut nyt sieltä sitten esimerkiksi niin pari vanhempaa pariskuntaa, ja he on kyllä sopeutunut äärimmäisen hyvin ja viihtyvät myös siellä. Eli kunnat hyvin herkästi miettivät, että onko heillä niin kuin mahdollisuutta ottaa vastaan ikäihmisiä, pakolaisia, onko heillä jotakin tarjottavaa, koska he jäävät esimerkiksi näiden työvoimapoliittisten kielikurssien ulkopuolelle. Mutta meillä ainakin, niin ne on tosi ihania nämä meidän vanhukset ollut ja he viihtyvät kyllä hyvin. Ja sitten aktiviteettia järjestetään sen mukaisesti, mitä pystytään. Tässä näkyy meidän maahanmuuttotyöyksikkö, eli pakolaisyksikkö. Eli meillä on sillä lailla, että meillä on niin kuin kaupungin työntekijöitä. Tämä on varmaan aika harvinainen järjestelmä sillä lailla, mutta me on lähdetty siitä, että ei ole ulkoistettu, vaan nimenomaan se, että se on kaupungin omaa ihan perustyötä. Eli meillä on 2 sosiaalityöntekijää, 2 perhetyöntekijää. Ja sitten meillä on 2 maahanmuuttajaohjaajaa, sitten on toimistosihteeri ja minä terveydenhoitajana, ja sitten ELY on se meidän yhteistyökumppani. Tulkit meillä on sillä lailla, että meillä on pääsääntöisesti omat tulkit. He ovat freelancereita, ja meillä on listat yhteiset sekä Kuopion kaupungilla että KYSillä. Ja sitten jos on joku eksoottisempi kieli, niin sitten toki sitten tilataan muualta. Ja sitten meillä on tämmöinen kaupungin oma pakolaiskoordinaattori, joka pitää sitten yhteyttä myös tuonne vastaanottokeskuksiin. Voimakkaana yhteistyökumppanina meillä on Settlementti Puijola, joka on nyt sillä lailla, että he vastaa niin kuin Tarinaharjun vastaanottokeskuksen toiminnasta ja sitten heillä on tämmöinen kompassitoiminta. Eli SPR ulkoisti tavallaan sitten, että Settlementti rupesi hoitamaan tätä vastaanottokeskusta. Ja sitten suomen kielen kurssia on järjestänyt SAKKY, eli se on meidän ammattikoulu. Tämä on ollut ihan alusta lähtien meillä mukana. Ja me ollaan oltu hirveän kiitollisia siitä, että jossain vaiheessa, alkuvaiheessa, silloin 20 vuotta sitten, niin ruvettiin kilpailuttamaan näitä kielikursseja, niin ei katsottukaan välttämättä ihan, että mikä se oli se taso. Meillä oli esimerkiksi semmoinen vuosi, että meillä autokoulu, yksi autokouluyrittäjä järjesti suomen kielen kurssit. Hän vuokrasi semmoisen paraakin yhdeltä teollisuusalueelta, ja sinne sitten tuli tuolit ja pöydät, ja yksi ainoa pätevä opettaja oli, joka oli lastentarhaopettaja koulutukselta.
Ja hän oli sitten opettajana. Ja se oli mielenkiintoinen seurata. He olivat irakilaisia, nämä meidän kiintiöpakolaiset silloin. Miten heikko oli se opetuksen taso. Se oli ihan niin kuin näki selvästi, että heidän eteenpäin meneminen, niin se tyssähti ihan kokonaan. Ja siinä vaiheessa me nostettiin sitten rähinää vähän meidän tuonne työvoimapoliittiselle puolelle, että ei voi olla näin. Että pitää olla niin kuin ihan oikeasti niin laadukasta se opetus. Ja meillä on nyt sillä lailla, että Kuopion kansalaisopisto ja tosiaan ammatillinen koulutus niin on järjestänyt nämä suomen kielen kurssit. No sitten, mitä tehdään yhteistyötä? Eli meillä on tämmöinen mamuverkostotapaaminen, eli kerran kuukaudessa tai kerran joka toinen kuukausi. Eli siellä on meillä kaikki työntekijät, jotka jollain lailla ovat maahanmuuttotyössä mukana pakolaistyössä. Eli siellä on meidän yksiköt, koulutasot eri, päivähoidosta, sitten siellä on poliisi, maistraatti, seurakunnat, martat, ihan kaikki, jotka jollain lailla sivuaa tätä näin. Ja silloin me nostetaan aina pöydälle sitten niitä asioita, mitä meillä ihan oikeasti on menossa ja mihin meidän pitää tulevaisuudessa kiinnittää entistä enemmän huomiota. Sitten kun miettii sitä, että mitä ihan oikeasti maahanmuuttajana, kun saapuu tänne Suomeen ja pakolaisena, niin mikä muuttuu. Sä sefusitkin sitä aika paljon jo tuota äsken, että mitä tosiaan tapahtuu, mutta kyllä se on sillä lailla, että jos miettii, että itse esimerkiksi kun on ollut noilla valintamatkoilla, niin se on aika jännä. Kaikki lähes tuttu katoaa. Sitä muuttuu. Ajatellaan esimerkiksi kun Iraniin menin, niin meillä oli aika tarkkaan se, että miten me pukeudutaan siellä, miten meidän pitää käyttäytyä. Etukäteen meidät koulutettiin ja sen huomasi siellä, että se vaikutti niin hirvittävän paljon. Kieli on totta kai se kaikkein vahvin. Me tiedetään, että kieli on avain kotoutumiseen, mutta sitten ihan sää. Meillä on tulossa nyt ylihuomenna seuraava syyrialaisten kiintiöpakolaisten ryhmä. Ja mä tiedän, että lapset odottaa tosi innolla talvea. He haluaa nähdä tuon lumeen ja muun. Mutta mä muistan yhden somaliäidin, joka tuli. Mä menin hakemaan häntä lentokentältä. Niin hän sanoi minulle, että minua sitten pelottaa tuo valkoinen aine, mikä on tuolla ulkona. Ei hänellä ollut edes käsitettä, että mikä on lumi. Ja se on minusta semmoinen, että se herättää aina aika tarkasti ja laittaa miettimään, että ihan oikeasti, että mitä se on. No kaikki mahdolliset sillä lailla, että minkälainen on ollut sun entinen asunto, niin meillä on sillä lailla, että meidän perhetyöntekijät ja ohjaajat tekee tosi hyvää työtä, kun he ohjaavat, että miten ihan oikeasti asutaan siellä asunnossa. Joskus käy niitä pipoja, kun me viedään perhe uuteen asuntoon, että me ei keritä estää, että on lapsia, jotka on syöksynyt WC:hen ja sanoneet, että heillä on oma kaivo ja kerenneet vähän juoda WC-pöntöstä. Eikä, että sitä ei ole keretty estää sitten välttämättä, mutta onneksi meidän perhetyöntekijät on pessy hyväksi kaikki ne meidän paikat siellä. Mutta että vähitellen opitaan siihen. No vaatetus on yksi semmoinen, eli edelleenkin meille tulee sillä lailla, että tilanteita, että on perheitä, joilla ei ihan oikeasti ole kuin ne hiekkasandaalit jalassa, vaikka meillä on kylmää, mutta me on nyt osattu jo varustautua näiden vuosikymmenien aikana siellä. Se mikä on helpompaa, kun on tehnyt pitkään maahanmuuttajatyötä, niin on se, että esimerkiksi nyt kun meille tulee ylihuomenna tämä uusi ryhmä, niin me ei olla pelkästään meidän yksikkö ja meidän tulkit siellä vastassa, vaan siellä on myös maamiehiä vastassa. Eli meillä on semmoinen systeemi, että nämä maamiehet, heillä saattaa olla tuttavia, sukulaisia siellä joukossa, mutta he tulee sinne mukaan ja jokainen ottaa tavallaan niin kuin semmoisen oman, sanotaanko niin kuin tuettavan perheen vähän. Eli kukaan perhe ei tule tavallaan tyhjään, vaan jos he haluavat, niin heille esimerkiksi on tervetuloa ateria. Eli maamiehet on valmistanut jo se ateria, niin on paljon helpompi tulla sinne kaupunkiin, kun kaikki ei ole ihan vierasta. Eli sekin on aika niin kuin mielenkiintoinen. Se, mistä me joudutaan puhumaan tosi paljon siinä tulotilanteessa, niin on meidän lastensuojelulaki. Eli joka asiassa meidän pitää joka käänteessä puhua siitä, että mikä on Suomen laki. Eli ei saa vaimo lyödä miestä, ei saa mies lyödä vaimoa, eikä ennen kaikkea lapsia saa lyödä kukaan. Ja tämä on nyt sitten semmoinen, joka niin kuin herättää aika paljon keskustelua. Eli oli äiti, joka sanoi minulle, tämmöinen afrikkalaissyntyinen äiti, että no miten muuten se isä saa pidettyä hänet ja perheen kurissa ja nuhteissa, jos se ei pieksä heitä silloin tällöin. Eli se justiinsa, että mikä on opittua, mikä kuuluu tavallaan siihen heidän perheen käyttäytymiseen ja mikä on sitten Suomen laki siellä vastassa. Niin nämä on aika isoja juttuja. Te olette lukenut kaikki lehdestä ja kuulleet siitä, että miten venäläiset pelkää siitä, että Suomessa otetaan hirmu helposti huostaan. Yli niin kuin reagoidaan tavallaan esimerkiksi venäläisten lasten kasvatuksessa ja otetaan huostaan näitä. Niin nämä samat asiat liikkuu myös meidän pakolaisten keskuudessa ja heitä pelottaa ihan hirvittävästi se, että jos heillä tapahtuu jotakin ongelmia, niin menettääkö he lapsensa. Tämä on semmoinen iso asia, jota me joudutaan tosi paljon käymään läpi. Sitten mikä on tärkeä asia, niin on se, että meillä naiset lähtee kursseille, he lähtee koulutukseen ja tämä on ollut joissakin perheissä aika hankalaa ymmärtää, mutta
meillä on niin kuin sillä lailla, että siitä lähtökohtaisesti mennään, että jos ei ole sairautta, niin sitten ihan oikeasti lähdetään myös sinne koulutukseen. Ja me pidetään kyllä hyvin tarkasti tästä kiinni. On ollut joitakin pariskuntia, joiden kohdalla meillä on ollut pitkiä neuvotteluja. Ja alkuvaiheessa me oltiin vähän kädettömiä siinä, mutta sitten meillä rahaa puhuu. Eli meillähän on mahdollisuus nykyisin reagoida sillä lailla, että toimeentulotukea voidaan alentaa, jos ei lähde kiintiöpakolainen koulutukseen ja hänellä ei ole mitään syytä muuta. Niin kyllä se kulkaa aika nopeasti se money talk sitten, että sitten lähtee äitikin kurssille. Mutta onneksi ei ole jouduttu sitä kovin monta kertaa käyttämään. Sitten jos miettii sitä, että me arvostetaan ihan hirvittävästi meidän länsimaalaista terveydenhuoltoa, niin sitten se voi ollakin äärimmäisen pelottava asia joillekin ihmisille. Ajatelkaa se äitiä, jolla esimerkiksi on 6 synnytystä takana ja hän on saattanut synnyttää ne kaikki lapset kotona. Sitten jos te käytte Kuopion yliopistollisessa sairaalassa, joka on ihan huikea hieno, meillä on kaarisairaalat, meillä on viimeisen päälle. Jos olette katsonut nyt tätä Elossa 24 tuntia ohjelmasarja, joka oli muuten äärimmäisen hyvä ammatti-ihmisen näkökulmastakin, niin siellä on näkynyt aika paljon esimerkiksi vastasyntyneen teho-osasto, joka on sieltä meiltä. Niin sitten kun tämmöinen ihminen, joka on raskaana, niin se on kuulkaa aika pelottava ajatus lähteä semmoiseen hyvin steriiliin hienoon paikkaan. Niin me tehdään sillä tavalla, että meillä kun on näitä raskaana olevia pakolaisäitiä, niin me katsotaan suurin piirtein aika lähellä olevaa laskettua aikaa ja me käydään porukalla tutustumassa sinne sairaalaan etukäteen. Isät pääsee myös. Eli just tehdään niin kuin vähän helpommaksi sitä tilannetta, että ei ole niin pelottavaa mennä sitten sinne synnyttämään. Eli loppujen lopuksi ne voi olla aika pieniä asioita, millä voidaan aika paljon tehdä sillä lailla hyvää. Sitten mä haluan kertoa teille 3 tarinaa oikeastaan, mihin on törmännyt sillä lailla, että ihan tuolla matkoillakin ja jotka sitten kertoo tavallaan siitä, että kun meille tulee pakolainen meidän siihen pöydän toiselle puolelle, niin mitä kaikkea hän on ehkä saattanut kokea. Tapio sanoi hirveän hyvin äsken siitä, että joskus tuntuu siltä, että niin kuin menettää ammattitaitonsa, kun on niin kuin uusi tilanne. Niin mulle kerran yksi kysin sairaanhoitaja sanoi, että hän on ollut 25 vuotta sairaanhoitajana ja joka kerta, kun sinne tiskin toiselle puolelle ilmestyy pakolainen, niin hän menettää ammattitaitonsa. Hän menee ihan lukkoon ja hän ei oikein osaa yhtään mitään. Ja musta se oli rehellistä, että tämä rouva sanoi se ääneen. Eli me käytiin sitä aika paljon sitten läpi. Käydään ensin afgaaninaisen tarina läpi. Eli aika tyypillinen tarina on afgaaninaisella semmoinen. Tässä on sillä lailla, että äiti on tässä edessä istuva, eli tämä sinihuivinen nainen. Kuulin monta tarinaa siitä, että mikä on afgaanitytön kohtalo. Eli 9-vuotiaana hänelle kerrottiin, että hänestä tehdään prinsessa 1 päiväksi. Hän menee kihloihin silloin. Hänelle järjestetään ihan valtava ihana juhla ja hän pukeutuu kauniisti ja sitten hän tapaa tulevan aviomiehensä ja miehen suvun. Mies saattaa olla 25-vuotias, hän saattaa olla 60-vuotias. Tyttö on 9-vuotias. Sitten hänet palautetaan kotiin pariksi vuodeksi ja yleensä 11-vuotiaana on aika usein sitten se hääjuhla. Hän on jälleen prinsessa ja hänestä on aivan ihana, kun kaikki juhlii ja laulaa ja tanssii ja on mukavaa, kunnes tulee hääyö. Ja sen jälkeen alkaa se helvetti siellä ihmisen elämässä. Eli hän kokee raiskauksen kerta toisensa jälkeen ja oli nainen, joka kertoi, että hän pakeni miehestä luolta ja meni kotiin. Ja hän meni äidinsä luokse ja sanoi, että äiti, että hän haluaisi tulla takaisin kotiin. Hän haluaa leikkiä nukeilla. Hän on edelleenkin se pikku tyttö. Ja mitä teki äiti tässä tilanteessa? Hän antoi tyttärelleen hirvittävän kovan selkäsaunan, koska häntä hävetti se, että hän ei ollut osannut siirtää sitä omaa afgaaninaisen kulttuuritietämystä omalle tyttärelleen. Ja sen jälkeen palautettiin miehellään takaisin tämä tyttö. Sen jälkeen hän synnytti lapsia. Ja mies säännöllisesti pahoinpiteli ja anoppi pahoinpiteli siinä sivussa kanssa. Tämä kuva on yhdestä haastattelutilanteesta ja oikeastaan minkä takia tämän kuvan on ottanut, niin oli, että tässä perheessä ei ollut enää isää. Ja jos te katsotte tuota kuvaa, niin te varmaan pystytte ehkä aistimaankin, että kuka on ottanut sen miehen aseman tuossa perheessä. Eli tuossa takana istuva poika oli se, joka sanoi, että mitä tulevaisuudessa siinä perheessä tapahtuu. Eli se oli siirtynyt tälle vanhemmalle pojalle sitten se vastuu. Sitten Muhammedin tarina. Tämä kuva on otettu Egyptistä meidän työpaikan katolta, tämmöinen salakuva. Eli tässä on rakennustyömaalla olevia poikia. Ja jos te katsotte tuota sinipunapaitaista poikaa, niin hän voi olla ihan kuka tahansa pakolainen, joka tulee teidän vastaanotolle tai on siellä teidän
työpaikalla. Eli Muhammedin tarina oli semmoinen, että ISIS oli tappanut hänen isänsä ja hän oli sitten äitinsä kanssa käynyt hakemassa tämän isän ruumiin ja haudanneet hänet sitten yöllä salaa, koska se oli ollut aika vaikea ja sen jälkeen he pakenivat. Ja Muhammed on 11-vuotias poika, joka on pääelättäjä nykyisin omassa perheessänsä. Eli hän tekee tosi raskasta työtä rakennuksella. Hän tekee sitä 7 päivää viikossa, 12 tuntia päivässä. Ja yksi vapaa päivä on 1,5 vuoteen sovittu työnantajan kanssa. Ja hän saa palkkaa tai sitten hän ei saa palkkaa, koska hän on periaatteessa laittomasti siellä töissä tällä hetkellä siellä maassa, missä hän odottaa, että joku valtio ottaisi heidät sitten delegaation kautta pois. Eli se, että kun me haastatellaan tuolla delegaatiomatkalla näitä lapsia, niin ne on ne tarinat aika lohduttomia sillä lailla, että on 9-vuotias, on 11-vuotias, nytkin oli veljekset. Ja kun mä kysyin heitä, että onko heillä niinku unelmia ja minkälainen se elämä on, niin he molemmat kertoi sitä, että he ovat niin väsyneitä, heidän selkä tuntuu, että heillä katkiaa, että kun he vaan saisivat nukkua. Kouluun he haluaisivat, mutta ei ole mahdollisuutta kouluun. Sitten kun nämä lapset tulee Suomeen, niin se on aika mielenkiintoinen asia, että kun me maahantulotarkastuksessa haastatellaan näitä lapsia ja kysytään, että mitä sä nyt haluaisit tehdä, niin he on aika vakavia ja saattaa kysyä meiltä, että no mä haluaisin nyt sinne kouluun, mutta mistähän mä saisin nyt sen työpaikan ennen kuin mä menen sinne kouluun. Eli heillä on edelleenkin koko ajan mukana se ajatus, että heidän pitää työskennellä, että he voivat mennä sinne kouluun. Heidän pitää työskennellä, että heidän perhe saa sitä ruokaa. Ja sitten kun me kerrotaan näille lapsille, että tiedätkö, että se koulu on nyt sun työpaikka. Ja sitten sulla voi olla vapaa-aikaakin. Sä voit pelata sitä jalista, jota sä haluat pelata. Niin se on heille niin kuin aikamoinen ihme kyllä. Ja se on minusta hyvä, että opettajakunta tietää, että minkälaisia taustoja etes vähän näillä lapsilla on, että he osaavat suhtautua näihin tilanteisiin sitten ihan eri tavalla. No sitten Omarin tarina. Tämä herra tässä ei ole Omar. Hän on kairolainen, egyptiläinen yrittäjä. Ja tämä kuvastaa minusta hirveän hyvin sitä tilannetta, että mitä ihan oikeasti on, kun tulee Suomeen ja on ollut aikaisemmin yrittäjä, eikä yhtään ymmärrä, että miten meillä on niin vaikeaksi tehty yrittäjyys meillä Suomessa. Ei ole ALV:tä eikä muuta makseta. Eli hänhän on kotimaassaan, hän asuu Kairon laitumilla, hän kasvatti papuja ja aamulla hän otti aasinsa, valjasti sen ja laittoi kärryn täyteen papuja ja tuli ja möi ne siellä ja hän oli yrittäjä. Omar oli tämmöinen tyyppi, joka oli kanssa luku- ja kirjoitustaidoton, mutta hän omisti tämmöisen supermarketin. Ja hän piti sitä sitten veljiensä ja sitten vaimo auttoi siinä ja lapset auttoi toki. Ja sitten hänet pidätettiin kotimaassaan. Hän joutui erittäin rankan kidutuksen kohteeksi. Hän oli vangittuna tosi pitkään. Koskaan hän ei ole esimerkiksi vaimolle ja perheelleen kertonut, mitä kaikkea hänelle siellä vankilassa tehtiin. Ja sitten hän tulee Suomeen. Ja siinä on nyt tämmöinen tilanne, että hän haluaisi edelleenkin olla yrittäjä. Ja sitten hän todellakin on luku- ja kirjoitustaidoton, eikä tosiaankaan osaa mitään muuta kuin omaa äidinkieltänsä. Ja sitten kun me ruvetaan lukemaan Suomen lakia, että mitä tarvitaan, kun on yrittäjä Suomessa, niin aika hämillään nämä meidän kaverit on. Mutta se vie aikaa, mutta sitten meillä on semmoisia, jotka ihan oikeasti on onnistunut yrittämisessäkin, että ei sekään ole mahdotonta. No sitten ihan tämä kotoutumisprosessi. Eli kyllä se niinku semmoinen tilanne on, että se on hirvittävän tärkeä se vaihe, kun tullaan Suomeen, että miten se lähtee se kotoutumisprosessi eteenpäin. Eli miten pakolainen otetaan vastaan yleensä meillä. Se on niinku semmoinen oikein niinku semmoinen avainkysymys. Eli hän on aika konkreettisesti avuton. Hänen oma identiteettinsä muuttuu, hänellä saattaa romahtaa se oma yhteiskunnallinen asema. Tai sitten voi olla ihan semmoinen tilanne, että jos ajatellaan burmalaisia. Meillä oli burmalaista suuri osa ollut riisinviljelijöitä, tai sitten he on kuminpuitten kanssa tehneet töitä. Niin heidän statuksensahan nousee aika nopeasti sitten. He ovat opiskelijoita, he ei ole koskaan saanut aikaisemmin opiskella. Eli siinä on aika paljon semmoista aika mielenkiintoista, mitä tapahtuu. Sitten se, että annetaanko me mahdollisuus siihen, että hän pystyy suremaan niitä omaa menetettyä ja niin menetyksiä ja käydä läpi kaikkia pelkoja. Eli siihen on annettava aika, siihen on annettava mahdollisuutta ja meidän pitäisi pystyä auttamaan. Sitten mikä on tärkeää, niin on se, että työntekijänä, niin meidän anteeksi, mä otan tuota vähän. Niin riskinä aina on se, että nämä ihmiset saattaa leimautua meihin
ja tulla tavallaan tämmöinen riippuvaisuussuhde. Eli kenenkä he ovat ensimmäisenä tavanneet, niin se voi olla semmoinen asia, että todella niin kuin pitkään joutuu tekemään töitä työntekijä, että tavallaan torjumaankin jossain vaiheessa. Mutta sitten voi olla myös tämä päinvastainen juttu, ihan niin kuin Tapio kertoi, että kun siellä kotimaassa on tapahtunut jotakin ja tavallaan on semmoinen viha, niin sitten auttajia kohtaan saattaa nousta viha. Meillä kävi sillä tavalla tässä, että meidän yksi sosiaalityöntekijöistä menehtyi vaikeaan sairauteen viime kesänä. Hän oli 23 vuotta ollut meidän yksikössä. Ja se on ollut hyvin mielenkiintoista, koska nähdään, että mitä reaktioita meidän asiakkaissa on tapahtunut. Eli meillä on paljon perheitä, jotka ovat tulleet Kuopioon, eivätkä ole vaihtaneet paikkakuntaa, ovat olleet niin kuin koko ajan siinä meidän asiakkaina. Niin se on kuulkaa ollut aika järisyttävää, kun varsinkin niin kuin vanhat esimerkiksi irakilaiset arabimiehet, niin ne käy ihan avoimesti itkemässä mun työhuoneessa tätä meidän työntekijää. Eli he surevat hirvittävän paljon, koska tavallaan me työntekijät, jotka ollaan niin kiinteä pieni yksikkö, niin me ollaan jonkinlainen osayhteisö heille kuitenkin. Tästä työhön sitoutumisesta kertoo aika paljon se, että kun mä luettelin tuossa alussa, että meillä on nämä kaksi sosiaalityöntekijää, kaksi perhetyöntekijää ja näin, niin 23 vuoden aikana, niin no nyt menehtyi tämä meidän sosiaalityöntekijä, mutta meillä on muuttunut yksi ainoa työntekijä, jäi eläkkeelle toinen perhetyöntekijä ja toinen tuli tilalle. Eli se kertoo just siitä, että tämä työ on ehkä enemmän elämäntapa kuin työ. Näin mä oon ajatellut se itselläni ainakin sitten. No sitten maahantulotarkastuksen merkitys. Äsken puhuttiin siitä, että onko meillä niin kuin, minkälaista materiaalia esimerkiksi maahanmuuttotyöhön ja pakolaistyöhön. Ja silloin kun minä aloitin, niin minä olen niin kuin miettinyt sitä monta kertaa, että ajatelkaa miten herkullinen tilanne. Sulla ei ole minkäänlaista työnkuvaa määritelty. Sulla ei ole annettu minkäänlaista rajoja. Sä saat itse ruveta rakentamaan oman työnkuvasi. Harvoinhan semmoinen tilanne on mahdollista. Mutta meillä oli semmoinen ennen, että meillä oli vuotta aikaisemmin valittu sosiaalipuolelle työntekijät. Ja terveydenhuollon puolella oli ajateltu, että no ne menee siinä sivussa. Mutta sitten meidän lääkärit hermostui, kun meille tuli yhtäkkiä 45 irakilaista kiintiöpakolaista, jotka rupesivat sitten menemään maahantulotarkastuksiin lääkäreille. Kukaan ei ollut etukäteen haastatellut, ja siellä mentiin ja tultiin ja tehtiin vaikka minkälaisia temppuja. Niin meidän lääkärit vaati, että pitää olla nyt terveydenhoitaja, jolle tämä asia keskitetään. Ja minä itse olen tehnyt sillä lailla, että materiaalia yrittänyt tuottaa, ja minulla on esimerkiksi tämmöinen ihan pakolaisen paluumuuttajan maahanmuuttajan perustiedot. Eli olen tehnyt tämmöisen kolmisivuisen haastattelukaavakkeen, jota mä käytän käsikirjana itselleni. Eli joka ikinen mulla asiakas, joka tulee, niin mä ensin manuaalisesti kirjoitan tämmöisen kaavakkeen ja sitten mä siirrän tiedot sitten tietokoneelle. Tätä kaavaketta on Ylä-Savossa käytössä ja Varkaus on ottanut nyt kai käyttöön ja muuta. Että mun mielestä niin kuin sillä lailla, niin me ollaan Suomessa ehkä vähän pimitetään liikaa tietoa. Eli jos jossakin kunnassa olisi käytössä hirveän hyvin jotakin materiaalia, niin jakakaa keskenään nyt ihmeessä. Ei ne kuulu siitä. Ei mun mielestä ainakaan. Ja jos miettii sitä, että mikä on niin kuin ihan oikeasti tämä maahantulotarkastuksen merkitys, niin kuin mä sanoin, niin tämä on ihan perustyötä. Eli tätä ei kannata nostaa niin kuin mitenkään jalustalle. Ei se sen kummasempaa työtä ole, mutta siihen pitää vaan saada ihmiset, jotka on sitoutuneita siihen työhön ja jotka haluaa tehdä sitä. Ja se, mikä on tärkeää, niin on avaintekijä, niin on se luotettava virallinen tulkki. Ilman virallista hyvää tulkkia niin ei onnistu meidän työ, koska me tarvitaan sillä lailla, että se on niin intiimi se tilanne sillä lailla. Sitten siihen haastatteluun pitää olla joustavasti aikaa. Eli joidenkin kohdalla se on aika nopeasti tehty se haastattelutilanne, mutta jotkut tarvitsee aikaa. Eli siinä saattaa mennä tuntisotalla ja silloin ei voi kiirehtiä. Meillä on sellainen tapa, että jos on perhekunnittain, niin me varataan koko päivä aikaa. Eli me käydään samalla laboratoriotutkimukset, röntgentutkimukset ja sitten on tämä haastattelutilanne. Mutta sitten se, että kun sä sanoit just siitä, että ei voi olla niinku tämmöinen sairaalaomainen, niin mulla esimerkiksi ei koskaan mitään muuta kuin siviilit päällä. Ja jos käytte minun työhuoneessa, niin se on kyllä kaukana tämmöisestä steriilistä sairaanhoitajan terveydenhoitajan huoneesta. Se on enemmän kuin olohuone, kun tulisi niinku joku meille kylään ihan oikeasti. Ja se on mukava ilmapiiri siellä. Sen mä oon halunnut luoda. Eli kenenkään ei tarvitse pelätä minua. Se mikä mua vaan huvittaa sillä lailla, että kun meillä kun valitaan esimerkiksi kiintiöpakolaisia, niin sitten heillä on kulttuuriorientaatio jakso aina ennen kuin he tulee Suomeen. Niin siellä puhutaan esimerkiksi siitä, että miten nämä meidän pakolaiset, jotka tulee Suomeen, niin ymmärtäisi enemmän suomalaisia. Niin mä aina oon pukeutunut mustaa hirveän paljon. Ja nyt tässä vähän aikaa sitten tuli pari rouvaa mun vastaanotolle ja he oli aika niin kuin sillä lailla osaa ottava olosia. Ja sitten hän kertoi, että
että Leila, hei, että onko ihan oikeasti sillä tavalla, että teidän suvussa on hirveän paljon kuolemia? Sitten mä en, että hetkinen, että mitä tarkoittaa? No kun heille on kerrottu, että suomalainen pukeutuu silloin vaan mustan, kun on hautajaiset, että on surua aika. Ja ajatelkaa, he oli ollut minun asiakkaana toistakymmentä vuotta, niin oli ajatellut, että koko ajan kuolee joku Leila sitten. Että he ei ollut ilennyt kysyä sitä aikaisemmin. Eli se on hirveän jännä, että sitä niin kuin puoli ja toisin mietitään tämmöisiä asioita. Sitten se, että jokainen perheenjäsen pitää tulla kuulluksi. Eli me haastatellaan myös lapset, mutta niin, että isä ja äiti, niin nykyisin on ihana, että he sanovat jo, että haastatellaan äiti ensin ja sitten isä. Jossakin tilanteessa oli alkuvaiheessa, että vähän niin kuin vahdittiin, että äiti ei voinut jäädä yksin, mutta nykyisin ei ole ollenkaan sellaista ongelmaa. Ja sitten lapset tulee joko molempien vanhempien kanssa tai sitten äidin tai isän kanssa. Mutta että lapsi tulee myös omalla tavallaan kuulluksi. Sitten on hirvittävän tärkeää niin kuin aistia, siis se kokonaisuus, mitä siinä on. Eli siinä näkee aika paljon, kun se perhe esimerkiksi touhuaa siinä. Mä otan välillä, että saattaa olla isä, äiti ja 8 lasta. Ja ne on kaikki siinä mun työhuoneessa yhtä aikaa mun ja tulkin kanssa. Mutta siinä näkee hirveän paljon sitä perhedynamiikasta. Kenenkä syliin ne lapset menee? Onko semmoista arkuutta? Mitä siinä tapahtuu? Eli tavallaan ihan sä haistelet ja aistit niin kuin sitä tilannetta. Ja se on tosi tärkeä asia. Sitten on semmoinen, että jos niin kuin ilmenee sitä diagnoosia tai traumataustaa ihan, niin aina me kerrotaan mahdollisuus, me joka tapauksessa vaikka ei olisi sitäkään, niin me kerrotaan siitä mahdollisuudesta, että meillä on mahdollisuus saada myös sitä mielenterveystukea. Ihan sen takia, että koska ne voi tulla myöhemmin niin kuin päälle, mutta kyllä ne on ne tulotarkastukset, niin ne on kuulkaa semmoisia, että joskus oikein miettii, että kun ihminen lähtee niin kuin kertomaan, niin hän aika herkästi lähtee myös kertomaan ihan oikeasti siitä, että mitä hänelle on tapahtunut. Ja perustietoja, mitä mä käyn läpi, niin kaikkein tärkeähän on se äidinkieli ja mitä muuta kieltä hän osaa. Sitten osaako lukea ja kirjoittaa? Se on hyvä tärkeä tieto. Se on myös sitten kouluasioita varten. Uskonnon kysyn ihan sen takia, että jos esimerkiksi ihminen joutuu sairaalaan, niin ei tarjota vääränlaista lääkettä, ei tarjota vääränlaista ruokaa. Eli se on tämmöinen ihan peruskysymys sillä lailla. No sitten tämä ikä- ja aikakäsitys. No tämä on kyllä, tämä on nyt jo vähän helpottanut, mutta alkuvaiheessa meillä oli esimerkiksi semmoinen tilanne, että meille tuli somaliperhe. Ja isä oli niin noheva, että hän oli käynyt rekisteröimässä lapset ja vaimonsa sitten jo vähän ennen meidän viranomaisten välimenoa. Ja isä oli toi tarkastukseen mulle lapsen, josta oli, että se on 5-vuotias, ja kaveri oli melkein minun mittainen. Ja ne paperit ei ollut silloin 20 vuotta sitten, niin ne ei ollut niin täsmällisiä. Me ei aina tietty, että onko tämä sisko ja veli vai onko tämä mies ja vaimo. Ei ihan aina. Ja sitten kävi sillä tavalla, että minä kysyin siltä isältä, että onko nämä ihan varma tämän pojan syntymäajasta. Niin isä sanoi, että no olikohan se ennen sadekautta vai sadekauden jälkeen. Se oli se aikakäsitys, mikä oli. Mutta sillä seurauksella, että kun lapsi oli rekisteröity, niin hänet pantiin päiväkotiin. Kaveri, joka osasi jakolaskut, osasi käyttää kopiointikonetta. Ja silloin me niin nähtiin se Suomen byrokratian merkitys. Me kuulkaa, tehtiin aika monta kuukautta töitä, että me saatiin se lapsi kouluun sieltä. Se oli niin ihan uskomaton. Ja nykyisinhän se on tosiaan niin, että näillä ihmisillä on edes jonkinlaisia papereita, mutta jossain vaiheessa ei välttämättä ollut. Sitten meillä oli yksi sellainen isä, joka rekisteröi vaimonsa, ja sitten se vaimo ei ollut tyytyväinen siihen ikäänsä, ja häntä nuorennettiin toisenkin kerran. Ja minä olen sanonutkin, että kun minä jää eläkkeelle, niin minäkin olen 25 sitten, että minäkin vaihe jossain vaiheessa syntymään aikaa, että se on niin tosiaan hirvittävän mielenkiintoista kyllä. No sitten se, että ammatti- ja työhistoria, nämä on kanssa sillä lailla, nämä on mielenkiintoisia, ja te olette varmaan kaikki todennut jossain vaiheessa, että netistä pystyy esimerkiksi erilaisia diplomia ostamaan aika paljon. Että kyllä meilläkin on tullut niin kuin hyvin erilaisilla ammateilla, ja sitten kun ruvetaan haastattelemaan, niin ei välttämättä pidä paikkansa. Mutta nämä ihmiset sanoo sitä, että kun heillä on ollut se diplomi mukana, niin heillä on ollut tietynlainen status, ja se on helpottanut toisissa tilanteissa. Mutta sitten kun he tulee meille, niin sitten heidän pitää olla aika rehellisiä esimerkiksi just siitä, että onko sulla opiskelutaustaa, onko luku- ja kirjoitustaustaa. Nämä on aika tärkeitä asioita, ja kyllä ne ihmiset sitten aika nopeasti sanoo, että ei he osaakaan ehkä lukea sitten. No sitten se, että onko mukana lähisukulaisia, ystäviä, missä ne muut omaiset on? Eli tämä on semmoinen äärimmäisen tärkeä kysymys, että esimerkiksi meillä on perheitä, missä ei olekaan kokonainen perhe, eli on saattanut jäädä lapsia esimerkiksi isovanhempien hoitoon.
Ja sitten kun heitä yritetään löytää jostakin päin maailmaa, niin se tuottaa kyllä sille perheelle ihan hirvittävästi surua. Ja kun välttämättä aina niitä lapsia esimerkiksi ei löydetä. Tai sitten niitä puolisoita on etsinyt. Ja sitten me käydään läpi kyllä se, että millä on paennut. Eli se reitti, miten on kulkenut, niin se on tavallaan hyvä meillekin hahmottaa, että mikä se on sen ihmisen tausta ollut. No sitten se, että onko ollut pidätettynä, onko vankilassa, onko kohdannut väkivaltaa. Ja tämä on niinku semmoinen asia, että tämän asian pystyy kysymään monella tavalla, mutta sen pystyy kysymään aika lempeästi, mutta se on kysyttävä suoraan myös. Ja ihminen ei mene siitä rikki. Hän pystyy kyllä vastaamaan siihen ja se auttaa meitä aika paljon. Mutta se mikä on tilanne, niin lapset. Tietää, ymmärtääkö lapset, mitä heille on tehty. Eli meillä esimerkiksi kaikista yli 10-vuotiaista tytöistä otetaan raskaustesti raiskaustapausten vuoksi. Välttämättä he eivät ymmärrä, mitä heille on tapahtunut. No sitten ihan tämä terveyshistoria, että terveyshistorian kanssa on semmoinen asia jo pelkästään ihan, että onko heillä esimerkiksi mukana lääkityksiä, onko luontaislääkkeitä, koska nehän saattaa olla joskus sillä lailla hankalia, jos meillä aloitetaan verenpainelääkitys ja hän käyttääkin jotakin luontaistuotetta, niin ne saattaa kumota toinen toistensa. Eli sieltä pussin pohjalta saattaakin löytää aika erilaisia lääkityksiä ja on tosiaan hyvä varmistaa, että onko siellä jotakin semmoista käytössä. No sitten ruokavalion kanssa, varsinkin pienten lasten kohdalla on semmoisia tilanteita, että perheillä on aika paljon uskomuksia. On lapsia, jotka on meille tullut ja hemppari saattaa olla hemoglobiini alle 60. Ja sitten kun ruvetaan katsomaan, että mitä on, niin ei välttämättä ehkä olekaan anemiaa, ei mitään sairautta anemian kautta, vaan äiti on vaan yrittänyt imettää ja imettää, koska uskomus on se, että alle 2-vuotiaalle ei anneta mitään muuta kuin rintamaitoa. Eli että me niin kuin aika paljon sitten käydään ja teutaroitaan näiden kanssa läpi. No sitten, mitä Tapio sanoi äsken siitä, että uni on tärkeä asia. Eli kun minä olen siellä delegaatiomatkalla, niin mä kysyn kaikilta, pysyn lapsilta ja kysyn aikuisilta, että nukutko hyvin, näetkö painajaisunia. Se on kuulkaa äärimmäisen hyvä kysymys. Siinä näkee aika paljon se ihmisen jaksamisen ja muun, että miten mennään. No näitä käyn ihan nopeasti sitten läpi, eli minkälaisia löydöksiä on ollut. Mutta nimenomaan niin, että on tämmöisiä psykosomaattisia löydöksiä hyvin paljon. Eli on ruokahaluttomuutta, on kastelua, hiustenlähtöä, erilaisia kiputiloja. Muistan, kun meillä oli yksi mies, jolla oli oikean käden peukalo, niin ihan tuhottoman kipeä. Hän tuotti koko ajan sitä, että hänellä on vaan se peukalo kipeä. Ja loppujen lopuksi todettiin, että hän oli äärimmäisen vaikeasti kidutettu, mutta hän ei oikein osannut sitä kertoa muulla tavalla. Ja sitten hän kävi meillä potilaana täällä kidutettujen kuntoutuskeskuksessa askoraudan potilaana. Ja päästiin sitten eteenpäin. Sotavammoja on ollut sillä lailla, että esimerkiksi sirpaleita ja luotia, luodiosia ja tämmöisiä näin. Mutta sitten tuossa on noita kidutuskeinoja, mihin mä itse olen törmännyt näiden vuosikymmenien aikana. Eli jotenkin tuntuu, että niitä on paljon. Ja niitä on niin erilaisia, että jos sä tulet Myanmarista, Burmasta, tai sä tulet Irakista, tai sä tulet Syyriasta, Sudanista. Kaikki on aika erityyppisiä kuitenkin. Mutta että sillä lailla päämäärähän niissä on sama. Suuri osa näistä kidutetuista, esimerkiksi jos miettii syyrialaisia, niin on ollut miehiä. Ja lähinnä naiset ja lapset on sitten joutuneet seksuaalisen väkivallan kohteeksi. Eli se on ollut niinku ihan selkeä semmoinen. Sitä sieltä sitten löytyy, niin on unettomuutta, on painajaisunia ja masentuneisuutta. Eli sitten mikä on aika tyypillinen, niin saattaa olla, että jos mies ei ole kertonut esimerkiksi niin sitä vankilassa olostaan vaimolleen, niin vaimo saattaa sanoa tulohaastattelussa, että sen hän haluaisi miehestään sanoa, että kun hän meni vankilaan ja tuli takaisin, niin hän ei ole enää sama ihminen. Eli sillä lailla he kyllä aika monta kertaa kuvaavat sitä sitten. Sitten sieltä löytyy erilaisia loisia. Kerran meillä oli yksi rouva, jolla oli 5 erilaista loista. Ja meidän erittäin positiivinen tulkki Ismail Alavi sanoi, että ajattele Leila positiivisesti, hänellä on oma eläintarha. Ja se oli ihan, mutta saatimme häädettyä ne kaikki pois sitten sillä lailla. Että mutta loppujen lopuksi jos miettii, että minkälaisia tartuntatautia on, niin ajatelkaa, että mä oon 24 vuotta tehnyt tätä työtä. Ja mun käsien kautta on kulkenut tosi paljon ihmisiä. Yksi ainoa HIV-positiivisuus. Yksi ainoa. Ja sitten on ollut 5 C-hepatiittia ja sitten B-hepatiittia jonkun verran. Mutta että se on ollut niin kuin yllättävän vähän. Tuberkuloosia meillä on ollut 8 kappaletta kaiken kaikkiaan näiden vuosien aikana.
Se, mikä on mielenkiintoista, olisi nyt tutkia jossain vaiheessa, niin meillä on myös lapsia paljon, joilla on erilaisia kehitysviiveitä ja poikkeamia. Minkälaiset on ollut olosuhteet, onko käytetty kemiallisia aseita, mutta meillä toki paljon on myös sillä lailla, että vanhemmat on lähisukulaisia. Eli on vuosisukupolvien ajan serkut mennyt naimisiin, eli mitä se vaikuttaa sitten. Eli nämä on ihan niitä perusasioita sillä lailla. No sitten tämä tulkin käyttö. Eli tämä on sellainen asia, että te olette ammattilaisia ja varmasti teillä on niin kuin tämä tulkin käyttö hanskassa, mutta siitä ei koskaan voi puhua tarpeeksi. Eli meidän kuitenkin pitää muistaa esimerkiksi terveydenhuollossa, että meillä on laki, joka määrää sen, että tulkkia pitäisi käyttää terveydenhuollossa mahdollisuuksien mukaan. Ja tämä on sellainen asia, että esimerkiksi kun juttelee mielenterveystyöntekijöiden kanssa, niin monet vähän aristelee sitä tulkin käyttöä. He sanovat, että miten esimerkiksi terapia onnistuu, jos tulkki on siinä välissä. Mutta miten se terapia onnistuu, jos ei ole tulkkia eikä ole yhtään yhteistä kieltä. Ja minusta Asko Rauta on hirmu hyvin tämä psykiatri sanonut sen, että hänelle ainakin niin tulkki on myös se, joka jakaa myös sen kovaa ahdistuksenkin välillä. Eli kun tehdään parittain siinä työtä. Eli tämä on niinku semmoinen tosi tärkeä asia. Ja mikä on niinku sillä lailla meidän asiakkailla monta kertaa, niin ihan näissä käytännön tilanteissakin, niin monta kertaa saattaa olla, että pakolainen haluaa esittää kielitaitoisempaa kuin mitä onkaan. Eli sanoo joo joo ja kyllä ja loppujen lopuksi onko ymmärtänyt yhtään mitään. Eli se on niinku semmoinen tärkeä asia. Sitten me puhutaan englantia aika paljon, haluttaisiin puhua, niin kohtaako meidän kielet sitten? Eli sekin on semmoinen hyvä kysymys, että mitä tehdä oikein. Ja se, mitä haluan korostaa, niin on se, että se virallinen tulkki on sekä potilaalle, asiakkaalle se oikeusturva, mutta se on myös työntekijälle. Eli se on molemminpuolinen oikeusturva, eli sitä kannattaa aina sitten miettiä. Puhutaan myös paljon, onko tulkki paikalla tai onko hän puhelintulkkauksen päässä. Itse käytän esimerkiksi tulotarkastuksessa, mulla on aina tulkki paikalla. Ja sitten jos mietitään tuota psykiatrista puolta, niin meillä ainakin Julkulan sairaalassa ja KPK:lla, eli joka on Kuopion psykiatrian keskus, niin on lähdetty siitä, että he haluavat, että tulkki olisi paikalla. Eli jos potilaalla on yhtään semmoista epäluuloisuutta ja muuta, niin se ei ehkä välttämättä ole ihan onnistunut, jos se, vaikka kuinka tuntematon on sitten se ääni, ja se tulee jostakin sieltä. Eli että onko se turvallinen se tilanne. Että tämä on niinku semmoinen vähän, että se on vähän niin kuin tämmöinen komsi-komsaa, että miten se menee oikein. Sitten puhutaan paljon tästä mies-naistulkki-näkökulmasta. Mä en ole lähtenyt sillä asialla leikkimään, eli meillä on sillä lailla, että meidän asiakkaat on oppinut siihen, että tulkki on se, joka mahdollistaa meidän työn. Eli meillä on mies-tulkki, joka on synnytyksessä mukana, on ollut tilanteita, että tuleva isä pitää toisesta käestä kiinni ja äiti pitää tulkin käestä toisesta kiinni. Elikkä, tai sitten tulkki saattaa olla sermin takana tai voi olla vähän kauempana. Se riippuu vähän siitä ihmisestä. Mutta se justiinsa, että hyvin niinku on niitä tilannekohtaisia, mutta totta kai jos äiti menee esimerkiksi äitiysneuvolaan, niin mä saatan häneltä kysyä, jos mulla on mahdollisuus valita, että haluatko sä nais- vai miestulkin. Niin silloin he sanovat, että no olisihan se kiva, jos olisi esimerkiksi rouvan avalla. No okei, sitten otetaan, jos on mahdollista. Mutta ei aina ole sitten kuitenkaan siihen mahdollisuutta. Sitten mikä on tärkeä muistaa, niin lapset osaa käyttää tilannetta hyväkseen. Eli on sanottu, että se, jolla on kieli, niin on myös valta perheessä. Eli lapset imuee niin kuin paljon nopeammin kyllä tämän kielen. Ja he osaa kyllä vanhempiaan kohtaan sitten tehdä tämän näin. Että se on niin kuin semmoinen tunnettu tosiasia. Meillä ainakin lapset, niin ne osaa ottaa jo maksunkin omilta vanhemmiltaan, kun he toimii tulkkina. Eli ne on kyllä bisnesihmisiä aina välillä. Tämä kuva on Maputosta, eli Mosambikin pääkaupungista, jossa olin työkeikalla. Ja tämä kertoo aika hyvin siitä, että aina on muistettava se, että mitä ihminen ihan oikeasti niin kuin ymmärtää. Niin jos on luku- ja kirjoitustaidottomia, niin kuvilla voidaan pelata tosi paljon. Eli tämä on paikallista terveyskeskuksesta, joka kertoo, että ei tarvitse rahaa tuoda, mutta mitä palveluja kuitenkin sieltä saat sitten ilmaiseksi. Siinä oli sitten naapuritalossa niin paikalliset poppamiehet. Niillä oli sitten se hinta vähän erilainen, eli siellä oli kana tai vuohi vietävä, jos oli tai sitten rahaa toki kyllä kanssa. No sitten tämä mielenterveysasia. Eli se, että kyllä se, niin kuin se on aika monta kertaa se psykiatriset ongelmat, niin ne on tabu. Eli ei ole ollut niin kuin välttämättä semmoista tilannetta, että sulla olisi semmoinen luonnollinen normaali suhtautuminen niihin mielenterveysongelmiin. Ja me on lähdetty siitä, että tarvitaan niin kuin aikamoista tukiverkostoa tämän asiakkaan kanssa, jos hän lähtee psykiatriseen hoitoon ja on esimerkiksi terapiaan menossa. Ja silloin kun me tehdään tuolla kiintiömatkalla näitä
haastatteluja, niin jos meillä on sillä lailla, että me huomataan ihan selvästi, että asiakkaalla on tämmöinen traumaattinen tausta, tai on jo ihan selvä diagnoosi, niin me pannaan niihin kuntapapereihin, me ei välttämättä esimerkiksi, me ei kuvata, mitä hänelle on tehty, mutta laitetaan, että traumatausta, tai potilaalla on ihan oikeasti niin kuin tämmöinen posttraumaattinen stressihäiriö. Eli kunnissa on hirveän hyvä lukea ne paperit, mitä sieltä tulee tuolta Migriltä, silloin kun on tulossa uutta ryhmää. Ja sitten turvapaikanhakijat tuolla vastaanottokeskuksissa, niin sitten kun ne siirtyy kuntiin, niin tämä on myös sitten tärkeä asia sillä lailla, että ja ovat, niin kuin meillähän on esimerkiksi Kuopiossa, niin meillä oli 2 vastaanottokeskusta, mutta nyt on toinen lakkautettu ja osa heistä asuu sitten kunnissa ihan muuten vaan sukulaisten tai tuttavien luona. Niin miten heidän niin kuin tämä mielenterveysongelmat, mä työskentelen sillä lailla, niin kuin, tai mä tiedän, että mitä vastaanottokeskuksessa tapahtuu, mutta että he eivät ole niin kuin nämä, joilla ei ole kuntapaikkaa, niin eivät ole minun asiakkaita. Ja mä oon aika huolissani siitä justiinsa, että mitä esimerkiksi, että jotka ovat siellä VOKissa, niin hehän työntekijät tiedätte, että miten heillä menee. Mutta entäs ne ihmiset, jotka asuvatkin siellä kunnissa niiden tuttavien ja ystävien ja muiden luona? Että jos heillä rupeaa menemään huonosti, niin en tiedä. No sitten paperittomat on seuraava asia, eli että kuka heistä huolehtii, niin tähän pitää jonkinlainen yhtenäinen linja varmasti Suomessa saada. No sitten riskiryhmät, eli nimenomaan nämä lapset, mistä puhuinkin, eli erityisesti jos miettii vaikka tällä hetkellä syyrialaisia lapsia, he on elänyt ihan suoraan sodan keskellä, he on nähnyt kaiken, he on nähnyt tosi paljon kuolemaa, sitten on lapsi sotilaita ja on väkivallan kohteeksi joutuneita lapsia. No sitten on nämä aikuiset, joilla tosiaan on se tilanne, että perheestä on joutunut osa erilleen, on sotatraumaa, on kidutettuja ja raiskattuja perheväkivallan kohteena olevia. Mutta sitten myös nostaisin semmoisen asian esille, eli meillä on tullut Suomeen myös sen takia ihmisiä, joilla on erilainen seksuaalinen suuntautuminen. He ovat saattaneet joutua oman perheensä ja oman etnisen ryhmänsä kohteeksi. Ja he ovat todella joutuneet piiloutumaan, olemaan maa alla ja sitten päässeet turvaan. Eli se, että kun oma perhe vainoaa, oma veli uhkaa tappaa, koska sä oot homo, niin se on tosi kova juttu. Ja heitä on meillä Suomessa yhä enemmän ja enemmän. Eli heidän kohtalonsa on semmoinen tärkeä asia. Sitten tämä, mikä on kulttuuri ja mikä on sairautta. Tämän kysymyksen esitti mulle semmoinen nuori psykiatri. Eli oli semmoinen tilanne, että oli nuori arabipoika, jolla oli tullut hirvittävän pahoja harhoja. Ja me ei oikein tietty yhtään, missä me mennään. Ja oli yötilanne. Mulla ei sillä lailla ole työaikaa. Eli minut saa hälyttää viranomaiset, poliisit ja kysyä. Jos tulee sellainen tilanne, että mun asiakkaat, potilaat tarvitsee mua yöaikaan tai illalla tai viikonloppuna, niin silloin me mennään. Ja me lähdettiin viemään sitten M1:llä tätä poikaa sinne sairaalaan. Ja kesken kaiken se sanoi se psykiatri tämän lauseen, että Leila, mikä tässä on kulttuuri ja mikä on sairautta? Ja musta se oli hirmu hyvä kysymys. Ja me tehtiin sillä tavalla, että me kirjattiin tosi tarkasti ylös sen pojan oireet, sen pojan kertomus. Ja pyydettiin häneltä lupaa. Ja me mentiin tämän pojan luvalla vanhempien luokse. Ja me käytiin läpi tulkki ja minä ja sitten ne vanhemmat, että onko heillä jotakin uskomuksia siinä omassa perheessänsä. Eli että johtuisiko ne se asiat siitä. Ja tiettäkö, me saatiin aika selkeitä eroja. Eli nämä on meidän ukki puhuu aina näistä näin. Ukki sanoi, että näin voi tapahtua. Ja tuo on ihan tuntematonta. Tuota he ei ole tiennyt, että heidän poika tuolla lailla ajattelee. Ja sitten me mennään sinne sairaalaan takaisin ja se hoito pääsi aika hyvin käyntiin siinä vaiheessa sitten. Eli se oli minusta hirveän järkevää siltä nuorelta psykiatrilta, että hän uskalti sanoa se ääneen sen oma epävarmuutensa sitten. No tämä sitten, mikä on tärkeä asia, niin on tämä mielenterveysongelmallisena, niin tämä hoidon alussa, niin tuen tarve. Eli meillä on tosiaan sillä lailla, että meillä on tämmöinen Kuopion yliopistollisen sairaala ja Kuopion kaupungin perustama KPK, eli Kuopion psykiatrian keskus, niin meidän yksiköstä lähtee aina joku työntekijä, joka saattaa esimerkiksi ensimmäisiä kertoja tämän potilaan sinne terapiaan ja hoitoon. Ihan sen takia, että se on vähän siellä syrjässä, että hän oppii sen reitin, mutta ennen kaikkea hänellä on turvallinen olo siitä, että siellä on joku tuttu mukana. Ja se, että meillä tehdään aika paljon hoitokokouksia, eli sieltä yksiköstä pyytävät sitten, että voisiko tulla joku teiltä sieltä. Eli siellä on joko sosiaalityöntekijä, minä tai meidän perhetyöntekijät, ja kuka on niin kuin lähellä sitä ihmistä. Me käydään niitä asioita tosi paljon läpi. Se, mikä on ongelmana, niin lastenhoitoon pääsy. Eli me todetaan, että tämä lapsi tarvitsisi apua,
Vanhemmat sanoivat, että joo, voitte tehdä lähetteen. Sitten kun meille tulee sieltä psykiatrian poliklinikalta se aika sille lapselle, niin sitten monta kertaa vanhemmat sanoivat, että ei. Että meidän lapsi, että sitä ei saa leimata. Mutta mäkin olen aika paljon sitten sidonainen siihen, että onko vanhemmat miten valveutuneita, että sitten sen saattavat kyllä herkästi antaa sen luvan. Sitten aikuisilta on tosi tärkeää kysyä siinä, ihan siinä tulohaastattelussa, kun huomaa, että saattaa olla, että ehkä on niin kuin aika traumaattinen tausta. Että jos sulla saattaa tulla ongelmia siellä opiskellessa, niin onko mahdollista, että me tultaisiin sinne oppilashuoltoryhmään ja käytäisiin näitä sun asioita läpi. Ja ne antaa yleensä kyllä hirveän hyvin luvan, että ei ole koskaan kukaan kieltänyt, että me ei voitaisiin tulla sinne. Ja siinä on opettaja, siellä on yleensä joku opo ja sitten on tämä opiskelija ja tulkki ja sitten meidän yksiköstä. Eli käydään sitä läpi. Ja sitten jos lapsilla on näitä ongelmia, niin me kyllä tuetaan hirveästi vanhempia siihen, että he lähtevät sitten käymään päiväkodilla ja kouluilla ja kertomaan näistä asioista. Sitten meillä on tämmöinen Helmi, eli Case Kuopio, kidutettujen miesten liikuntaryhmä. Me ruvettiin yhtenä päivänä miettimään meidän tulkin kanssa sitä, että meillä on monta terapiassa käyvää kidutettua miestä, mutta se etenee aika hitain askelin, että mikä olisi semmoinen, joka voisi auttaa tosi paljon näitä miehiä. Ja meillä otettiin fysioterapeutti sieltä KPK:lta ja fysioterapeutti Kuopion terveyskeskuksesta ja perustettiin tämmöinen kidutettujen miesten kuntoutusryhmä. Siinä on ollut meillä 6 miestä eka kerralla ja kaikilla oli hoitosuhde nimenomaan sinne psykiatriselle puolelle. Ja terapiasuhde oli ollut jo pidempään, että ei ihan aloittelijoita ollut. Ja tulkki oli koko ajan mukana ja heillä oli 10 kertaa. Eli he ensimmäisellä kerralla kävivät läpi, mitä siinä ryhmässä tapahtuu. He opettivat rentoutumaan, koska jos on kidutettu ihminen, niin rentoutuminen on äärimmäisen vaikeaa. Ja sitten he kävivät keilaamassa ja uimassa ja lenkkeilemässä ja muuta. Ja te ette usko niitä vaikutuksia. Siis ensinnäkin vaimot kävi meidän luona mun vastaanotolla, että mitä te olette tehnyt niin kuin meidän miehille. Että ne nauraa, ne lähtee lasten kanssa ulos, ihan oikeasti haluavat liikkua. Ja tämä sama palaute tuli myös tuolta opettajilta. Ja se on ollut nyt meillä, että meillä on nyt 3. ryhmä menossa, eikä maksa paljon. Eli ne on meidän omien työntekijöiden tekemiä. Tulevaisuuden näkyviä. Eli mitä meidän pitää saada entistä enemmän, niin uusia kuntia, jotka ottaisivat meidän pakolaisia vastaan. Näitä meidän pitää kannustaa. Ja sitä riemu-uutista meidän pitää kaikkien niin kuin meidän naapurikuntiin levittää. Eli yrittää positiivisesti ihan oikeasti viedä sitä. Mitkä on meidän valmiudet ja resurssit? Ihan oikeasti tässä mielenterveystyöntekijöillä ja vastaanottokeskuksissa ja kunnissa. Ja sitten se, että tämä tulkkien tärkeys. Ja se, mikä on tärkeää myös, niin tämä tiedonsiirto. Eli sitten VOKista kuntaan tiedot, niin ne on tärkeää saada meidän oikeasti. Keskeisiä asioita maahanmuuttotyössä. Miten jaksaa tehdä 24 vuotta tätä työtä ja jaksaa edelleenkin ja ihan olla yhtä hullaantunut. Huumori on ihan mielettömän hyvä asia. Eli meidän asiakkailla on musta huumori, he nauttii siitä. Sitten löytää se yhteinen kieli, moniammatillinen yhteistyö. Sitten se, että on utelias omaa ja vieraita kulttuuria kohtaan. Tämä ei tarkoita sitä, mitä sanoit Tapsa, että on ihan turha ruveta lukemaan jostakin kulttuurista, vaan nimenomaan se, että olet utelias, mutta olet oma itsesi. Ja joka ikisellä meillä on oma kantapää. Eli Akilleen kantapää löytyy. Ei tarvitse hyväksyä kaikkea, mutta ihan oikeasti pitää pohdiskella ja tiedostaa ne. Ja tähän minä haluan lopettaa teille tarinaan. Eli kun minä aloitin nämä työt, niin minä olin päiväkodissa käymässä Moonan luona. Moona oli somali tyttö, joka oli hyvin tumma ihonen. Ja me juteltiin hänen kanssaan, hän oli 6-vuotias ja oltiin kyykykkään siinä pihamaalla. Ja siihen tuli 4-vuotias kuopiolainen poika, semmoinen pellavapäinen ja kahtoi meitä näin ja kahtoi toiseen suuntaan ja kysyi, että onko näitä Moonan äiti? Ja minulla oli niin ihana olo, ja minä sanoin, että no en ole äiti, että kaveri, miten niin. Se kahtoi meitä uudestaan tällä lailla, että no kun teillä on yhtä isot posket. Eli se, mitä minä toivoisin teille kaikille, niin heittäytykää lapsen ajatuksella välillä. Eläkää kattoko liikaa kyynisten aikuisten linssien läpi. Kiitoksia.